Keski-Suomen ilmailijoissa on mahdollisuus harrastaa lentämistä monenlaisilla erilaisilla aluksilla, ja he kouluttaa myös ihan ammattiin tähtääviä ilmailijoita. Tänään Intona liikkeelle-sarjassa päästäänkin tutustumaan Keski-Suomen ilmailijoiden toimintaan, ja päästään muuten myös ilmaankin. Mitä voisit puheenjohtaja Juha Silvennoinen kertoa teidän toiminnasta? Keski-Suomen ilmailijat on maakunnallinen ilmailukerho, joka viime vuonna täytti 75 vuotta. Tämä kerho on niin kuin kaikki sen aikakauden kerhot aloittanut toimintansa purjelentotoimintana. Se on eräs meidän toiminnan runko edelleenkin, mutta nyt vuosikymmenten myötä meidän toiminta on laajentunut sillä tavalla, että meillä on tullut mukaan esimerkiksi tämmöinen taustalla näkyvä moottoripurjelentokone ja sillä lentäminen. Moottorilentotoiminta tuli silloin 50-60-luvun vaihteessa olojen parannuttua nykysuomalaisiksi niin hyvinvoimallisesti mukaan, ja se on tällä hetkellä varmasti meidän semmoinen ykköslaji. Purjelento on ehkä jonkunnäköisessä taantumassa, kun taas tämä ultralentäminen, moottoripurjelentäminen ja moottorilentäminen on jonkun sortin ylämäessä taas vaihteeksi. Minkälaisia harrastajia teiltä sitten löytyy? No, aika moni meidän kerholaista ja yhdistyksen jäsenistä harrastaa yleensä 2-3 eri muotoa. Sitten on semmoisia vakavan tartunnan saaneita, jotka hinaa meitä purjelentäjä, lentää itse purjelentoa, väliaikoina käyvät lentämässä itse moottorikoneella. Ja sitten on yksi semmoinen merkittävä aktiivien harrastajien muoto on nämä meidän moottorilentäjät, jotka on tässä etsintä- ja pelastuspalvelulentotoiminnassa, eli tässä SAR-lentotoiminnassa ja metsäpalojen tähystyslentotoiminnassa mukana, sen lisäksi, että ovat aktiiviharrastajia muuten. Minkälaista koulutusta Keski-Suomen ilmailijat tarjoaa? Keski-Suomen ilmailijoilla on koulutuslupa kaikkiin näihin meidän käytössä oleviin ilmailustyyppeihin. Vaativimpana on tuo moottorilentäjä, eli yksityislentäjän lupakirjakoulutus, joka on itse asiassa ensimmäinen askel ammatti-ilmailuun, mutta sitten myöskin nämä niin sanotut harrastusilmailun lupakirjamuodot, purjelento, moottoripurjelento, on myöskin koulutuslupa ultrakevytlentäjän lupakirjaa varten. Minkälainen se prosessi on, kun lähdetään esimerkiksi harrastusmielessä hankkimaan lupakirjaa? No, tyypillisin tapa on järjestää teoriakurssi talven pimeinä kuukausina, jolloin siihen on aikaa. Ja se on tehty pitkään yhteistyössä esimerkiksi Jyväskylän kansalaisopiston kanssa. Ja nyt uutena toimintamuotona teoriakoulutuksessa on tullut nettiteoriat. Muun muassa Suomen urheiluilmailuopistolla on tämmöinen meidän kaikkien harrastekouluttajien käytettävissä oleva tämmöinen nettikoulutuspalikka, josta sitten tullaan muutamaan tämmöiseen lähiopetusjaksoon tänne meidän paikalliseen lentokouluun, jossa käydään muun muassa nämä paikallisen lentokentän kuviot läpi, sen edellyttämät menetelmät ja totta kai meidän oman toimintakeskuksen kuviot läpi, ja sitten lentokoulutus lennetään paikan päälle. Ja tässä harrasteilmailussa sitä opintotaakkaa on jaettu sillä tavalla palasiin, että ensiksi opiskellaan siitä lupakirjaa varten semmoiset perusasiat, nämä perussäännöt niin lentämisestä kuin käsittelystä kuin tuolla ilmassa liikkumisesta, ja sitten eri kelpoituksien vaatiman jatkokoulutuksen myötä sitten saadaan lisätietoa, kun taas yksityislentäjän lupakirjakoulutus lähtee siitä, että siinä annettaja on hyvin kattava teoriakoulutus ja peruslentokoulutus, jonka jälkeen on valmiudet jo paljon haastavampaa ilmailua kuin tässä meidän harrastetoiminnassa. No mitä sitten, jos silloin talven pimeänä tunteina ikään kuin aloittaa tämän harrastuksen, niin pääseekö jo seuraavana kesänä sitten lentämään? Kyllä. Idea on se, että silloin talvikuukausina, jos se teoriakurssi on aloitettu, niin yleensä maaliskuun jälkimmäisellä puoliskolla alkaa täällä Jyväskylän seudulla olla kevät jo niin pitkällä, että täällä kentällä rupeaa tarkenemaan. Silloin näillä moottorillisilla ilmailuksilla aloitetaan koulutus. Purjelento on kyllä käytännössä jo huhtikuun loppupuolta, että siellä rupeaa olemaan kivaa tuolla kentällä. No kuinka pitkään syksyllä teillä sitten jatkuu toiminta? Purjelentokausi jatkuu vähän vuodesta riippuen niin tuonne syyskuulle asti. Siinä vaiheessa yleensä alkaa ne syksysateet, jolloin meidän poutahaukkojen harrastaminen loppuu. Moottorilentotoiminta kaikilla näillä potkurivehkeillä yleensä loppuu siihen, kun alkaa nämä ensimmäiset räntäsateet ja jäätävät kelit, niin sitten on kausi ohi. Tarkoittaa vähän syksystä riippuen loka-marraskuuta. No, sanoit, että teillä on mahdollista harrastaa lentämistä niin harrastusmielessä ja sitten ammatillisessa mielessä. Minkälaisia eroja näissä on? No, jos puhutaan ammattiin lähtemistä, niin silloin on suoritettava alkutaustoista huolimatta niin tuo yksityislentäjän lupakirja, eli mitä ennen kutsuttiin moottorilentäjän lupakirjaksi. Siinä saadaan sellainen peruspaketti, joka edellytetään, että lähdetään ilmailun ammattiopintoihin. Ja riippuen sitten siitä, että mille alalle lähdetään, sitten se kyseinen koulutushaara kouluttaa siitä pohjatasosta eteenpäin. Se on se tie ammatti-ilmailuun. Ja sitten tämä meidän harrasteilmailu, jota purjelento, moottoripurjelento, ultrakevytilmailu edustaa, se taas on sitten tätä ihan puhdasta harrastuspohjasta. Sinne lähdetään maisemia katsomaan, reissaamaan kaverien luokse Suomea ristiin rastiin tai ihan muuten vaan
taivaalle. Se on sitä harrastamista. Mutta siitä ei ole suoraa tietä ammattiin, vaan sitten pitää mennä yksityislentäjän opintoihin, että saatte perustiedot. Ja sitten aukeaa se ovi hakea ilmailun ammatilliseen koulutukseen. Minkälaisia terveydellisiä vaatimuksia tämmöinen lentoharrastus sitten asettaa? No ihan noin karkeasti yleistä voi sanoa, että semmoinen kaveri, jolla menee autokoulu tarkastus läpi, eli ajokorttitarkastus läpi, voi periaatteessa saada ilmailulupakirjan, eli normaali, perusterve ihminen. Ja kaikista rajoittavin tekijä on se, että ei saa olla mitään sellaisia kohtaustyyppisiä sairauksia. Se on poissulkeva tekijä. Ja joidenkin sairauksien, kroonisten sairauksien hoitamiseen käytettävät lääkkeet on sellaisia, että itse sairaus saattaisi sallia lentämisen, mutta sen lääkityksen eli lääkkeen käyttäminen on estävä tekijä. Ne on ne perusasiat, mutta mitään tämmöistä superihmistä ei harrasteilmailuun vaadita, vaan perusterve ihminen. Värinäkövaatimus on pikkusen tiukempi kuin esimerkiksi ajokorttiin, mutta muutoin haetaan semmoista tavallista tervettä ihmistä. No mitenkä sitten semmoinen ihminen, kuka kenties vaikka miettii lentäjän uraa tai sitten ihan harrastusmielessä, mitenkä hän pääsee toimintaan mukaan? No, tyypillisesti ilmailijan ura alkaa sillä tavalla, että hakeutuu yhdistyksen jäseneksi, hakeutuu yhdistyksen järjestämään ilmailukoulutukseen ja siitä se etenee koulutuksen kautta kerhon toimintaan ja kaluston käyttöön. Tai meillä on myöskin hyvin paljon sellaisia jäseniä, jotka ovat nuoruudessaan toisaalla saaneet ilmailukoulutuksen, siirtyvät paikkakunnalle, liittyvät yhdistykseen ja rupeavat tutustumisen jälkeen toimimaan tässä meidän kerhossa. Kuinka paljon teillä muuten on semmoisia aktiivijäseniä? Ja meidän koko yhdistyksen jäsenmäärä on tällä hetkellä melko tarkka 200, ja mutta semmoinen aktiivien lentäjien määrä, kyllä se varmasti rajoittuu. Kaikki nämä toimintamuodot yhteenlaskettuna ehkä johonkin semmoinen vuodesta riippuen 40-60 välille. Minkälaista toimintaa silloin talvella näiden koulutusten lisäksi teillä on? No talvisaikana yleensä pikkuhiljaa puunataan koneita edellisen kauan jäljiltä kuntoon, tehdään vuosihuollot, vuositarkastukset. Sitten aika paljon meidän jäsenistö tekee kaikennäköisiä tutustumismatkoja eri ilmailutapahtumiin. Euroopan Pohjoismaiden ilmailumuseot on sellaisia paikkoja, johon kuulee järjestettävän tämmöisiä kaveriporukan retkiä. Ja sitten on yhä enemmän ja enemmän sitä mukaan, kun tämä maailmalla matkailu tulee tavallisen ihmisen tavoitettaviksi myöskin hinnoiltaan, niin väkeä käy ulkomailla lentämässä. Suomalaista purjelentoväkeä käy nykyään Etelä-Euroopassa talvella hyvin paljon. Moottorilentäjät tekee kevättalvisia retkiään, joko siten, että mennään vuorokoneella johonkin maailmalle lentämään, tai sitten kun kausi alkaa täällä Pohjolassa, niin tehdään kevätretkiä johonkin Pohjoismaihin tai Eurooppaan. Entä sitten, jos ei ihan toivo kuitenkaan sinne lentokoneen puikkoihin pääsevänsä, mutta jos haluaisi kyytiin, niin mitenkäs semmoinen onnistuu? Netti on hyvä väline. Sieltä löytyy meidän yhteystiedot. Otetaan yhteys esimerkiksi minuun tai siellä oleviin kerhon muihin puuhamiehiin. Ja tämmöinen esittelylento on aina mahdollista. Esimerkiksi näihin meidän harrasteluokkiin on olemassa tämmöinen tuote nimeltä kuin esittelykurssi. Eli siinä pikkusen käydään yhdessä läpi ensin, että missä tämä on rakennettu, miten se lentää. Sen jälkeen lähdetään yhdessä kokeilemaan. Oppilas saa kokeilla sitä itsekin taivaalla, että näin se kääntyy oikealle, näin se nokka nousee, nokka laskee. Ja se on mahdollista myöskin kaikilla näillä meidän koneilla. Moottorikoneella mahtuu 3 ihmistä kyytiin tutustumaan tai keitelle Päijänne-kanavan reittiä ihastelemaan uuden koivun aikaan. Kuinka turvallinen lentoharrastus sitten on? No, sikäli kun muistan oikein, jonkun vuoden takaisia vakuutustilastoja, niin esimerkiksi purjelentoa tai moottoripurjelentoa, kun tutkittiin sen tilastoja noin Euroopan laajuisesti, niin sinulla on noin 7 kertaa suurempi riski menehtyä tapaturmaisesti suomalaisen keskikokoisen kaupungin jalkakäytävällä tapahtuvassa onnettomuudessa kuin ilmailussa. Eli tämä on siihen verrattuna huomattavan turvallinen laji. Ehkä eniten johtuu just siitä, että meitä on tuolla taivaalla niin paljon vähemmin ja sitä taivaalle pääsyä kontrolloidaan ja koulutetaan tarkemmin kuin sitä jalankulkua. Noin. Sitten laitetaan luukku kiinni. Markus Laajalahti, sä olet moottoripurjelentäjä. Minkälaisia asioita tsekkailet ennen kuin lähdet lentämään sille, että lennosta olisi mahdollisimman turvallinen? No tietenkin runko käydään hyvinkin tarkkaan läpi jossakin vaiheessa, mutta ihan kun tullaan koneen lähelle, niin se yleissilmäys on tärkeää, että katsoo koneen asennon, että se on suurin piirtein suorassa. Jos on vaikka laskutelinen vaurioita tai rengaspuhki, niin sä näet heti sitä asennosta sen
että on jotakin vikaa. Ja tuota, tietysti konepaperit pitää katsoa, että kaikki vakuutukset ja muut on voimassa ja tuota, niin, moottorista öljyt ja tämmöistä. No Markus, kuinka aktiivisesti harrastat sitten moottoripurilentoa? No tämä on aika herkkää kelille tietysti, että jos on pilvistä tai sataa paljon tai tuulee kovaa, niin silloin tällä ei ole kiva lähteä, eikä välttämättä saakaan lähteä lentämään. Että silloin kun on hyvä keli, niin nyt on esimerkiksi vajaan kahden viikon aikana käynyt 5 vai 6 kertaa lentämässä ja saatan käydä 4 kertaa viikossa, mutta sitten voi tulla, jos on huonompi kelijakso, niin voi tulla pari viikkoa taukoa, etten käy kertaakaan. Aivan. Mitkä on parhaita aikoja lentää? No aikaisin aamulla, jos jaksaa nousta, niin tuota, joskus sanotaan 5-6 aikaa aamulla jo, jos jaksaa lähteä, niin silloin paras valo oikeastaan. Ja kiva katsoa, kun ihmiset heräilee ja autoja tulee enemmän tielle, ne menee töihin. Tai sitten kesällä, kun Suomessa on valoisaa yölläkin, niin tuota, vähän myöhemmin, joskus 10 maissa illalla, kun lähdet lentämään, niin se on myös mukavaa.